fishing. Pääsin ensimmäistä kertaa porukalla liikkeelle tälle keväälle. Jäät on lähtenyt just 2-3 päivää sitten ja nyt olisi tarkoitus lähteä vähän uisteleen, ettei välttämättä ole ihan niinku ykköshetki lähteä uistelemaan, mutta me mennään kokeilemaan 2 takilalla ja Active Targetilla, että mitenkä sillä pystyy sit sieltä niitä kaloja ronkkiin. Mitäs meillä on tänään tavoitteena saada? No katsotaan nyt, jos löytäis vähän sen niin monttuhaukea sieltä, lähdetään semmoinen kutualueen läheisyyteen kattoo. Siellä hauki on todennäköisesti ainakin osa jo kutenut ja se olisi siellä montun reunalla tankkaamassa, niin lähdetään enemmän vehkeitä testaan. Se kisakausi alkaa tuossa viikon päästä, niin katsotaan, että kaikki toimii ja kai me sit vähän pyhitetään vielä tolle ihan täsmäheittelylle iltapäivästä aikaa, mutta lähdetään nyt ekana katsomaan, mistä hommat toimii ja samalla kokeillaan vähän. Me saatiin tosta salavaapuilta vähän uutta vaappua testiin, niin lähdetään testaamaan miten se ui ja mitä se tuottaa meille, ja ainakin vaihiona näytti todella hyvältä ja katsotaan mitä toi Sami on saanut aikaiseksi talven aikana sen tiimoilta. Joo, kyllä varmaan auki varsinkin, kun se siihen lyö, jos on lyönnillään yhtään. Ei ole toki helppo tuo uisteluhomma tässä kohtaa. Kyllä me sieltä kala löydetään, että katsotaan mihin se ottaa. Jotakin ainakin. Jees, tervetuloa videon pariin. Hauki kytiksellä. Iskeekö, kattelee. Löi. Vähän sanoin, että ei mene kauan. Sieltä löi ensimmäinen hauki. 2 minuuttia vetoa. Vaappuna toimii salavaappujen uusi 10-senttinen. Montako minuuttia? 10-senttinen pallukka. Suosittelen. Me saatiin testiin näitä muutama kappale ja kyllä tää lähti toimii saman tien. Ei 5 minuuttia. Ei mennyt 5 minuuttia pitempään. Kuulaa kattoo. Löi kuulaa. Joo. Ja hyvin näkyy, että löi kuulaa. Seuraava ja kuulaa taas. Joo, ne lyö nyt kuulaa. On ahneella päällä noin hauet. Kato, nyt lähtee tulee. Se oli taas tarvi taas tehdä se, että otettiin niin kuulaa vähän ylöspäin ja pystyttiin vähän häinemään sitä kalaa. Hyvin löi 2 siinä kuulaa, nyt toi toinen tulla sitten vielä vaapuun. Sieltä pieni hauki. Vähän mallia miten se kyllä sieltä. Ja taas salavaapujen uusi 10-senttinen toimii. Heti on kun on haukea löydetty, ei niitä tossa tarjolla ollut, mutta ei tässä nyt on varttia enempää taas oltu. Heti kun löytyy hauet, niin saman tien kyllä lyö kiinni. Noin, tossa tulee täkyä näkyy hyvin tossa. Niin tosta on hyvä katsella tuota täkyä ja verrata tuohon vaappuun, niin tietää vähän mikä kokosta se kala tuo on. Niin hyvin tulee täkyä. Joo, ja vaikka liveä käytetään tässä, niin meillä oli tuossa ylänäyttönä toi Loveransen 3-1 toi viisto anturi, mikä edelleen toimii meillä niin kuin ihan äärettömän tärkeänä välineellä tuon täkykalan paikantamiseen, ja kyllä sitä isokin kaivetaan. Livellä tehdään sitten AT1 veneessä, niin tehdään sitten se lopullinen työ. Ja tossa näette kun Ville kääntelee koko ajan anturia, niin välillä nää kattelee eteenpäin taaksepäin, niin on hyvä vähän katsella sitten miten toi kuula tuo menee ja toi vaappu.
Vaappu on tarkoituksella lähellä kuulaa. Siinä, niin kuin tuossa aiemmin oli, että iski ensin 2 haukea kuulaan, niin toinen näki sitten saman tien sen vaapun ja löi siihen. Joo, ja se pystyy käytännössä ajaan sen vaapun sille kalan suulle sitten siinä kohtaa, kun näkee, että se kuulaan kun se lyö, niin vähän vauhtia lisää vaan veneeseen, niin se pystyy uittaan käytännössä sille kalalle suuhun sitten sen vaapun, tai ainakin antaa se virikkeen siihen, että kävisi mahdollisesti kiinni. Tarkkaa hommaa, että saa ajettua kohilleen. Nyt on taas siinä suoraan eessä. Noin sieltä tulee. Siinä on suoraan eessä. Aika nätisti vaappu tulee. Käy kuulalle. Kato, ottaa ton kaapun siitä. Tulee. Kiinnostuu. Kattelee. Lyökö? Ja lyö! Kyllä. Siinä tuli vähän parempi jo. Kiiritti. Mulla oli kato löysät tossa. Löi hyvin, mutta näin tuossa. Sai lyömään, se oli jo vähän parempi. Hyvin näkö kuitenkin. Oli joo, ihan ok. Jaha. Ei mitään, aina välillä irti. Hyvin ajettu. Tässä oli itse asiassa lisää. Sieltä löytyi. Löytyi varmaan sama kala, katsotaan saadaanko vielä iskeen. Se ei ottanut äsken koukuille. Vähän meni ohi. Siinä näkyy edelleen. Taas 6 kierros. Tarkkaa toi jonkun tässä, jos kalakin on liikkeessä, niin pitää saada osua. Nyt päästään varmaan linjaan. Nyt tulee päin. Taas kuulalle. Ottaa. Ja kiinni. Kyllä. Onko vähän parempi? Onko haavia teräsiä? Sama vauhti. Haavi? Joo. Vähän ottaa vapaa. Suu auki. Avaa Pekka vapaalle. Joo, tää on hyvä kun yhdellä takilalla tässä vetää, niin ei tarvitse pitää vetoa päällä. Suu auki. Joo, ihan hyvä kala. Puoli nätti. Aika lailla valo. Joo, tuommoinen 7. On suu auki. Se oli ihan hieno. Mitä pistetään siitä vetari niin kisaan nyt sitten ensimmäinen kala. Kiitos ton vetouistelulehen, kun siellä semmonen hieno vetouistelukilpailukin on kesäajalle, niin varmaan se saatiin se 7 kyssä nyt sinne sitten. Ihan hyvä reissu, lähti ainakin hyvin. Takilaa käytiin ensin testailemaan ja sehän rokkasi heti puolisen tuntia vedettiin 3 kalaa. Ei niitä nyt hirveästi kaloja ollut edes näkyvissä.
No joo, siis kaikki ne mitä siinä oli, niin kyllä saatiin taisaa ja varmaan katsotaan ne mitä toi niinku videolta näkyy, niin ihan hyvinhän se Takilakaan toimii toi live, että Joo, siinä oli vielä hyvä se paikko, että kannattaa kokeilla se kala uudelleen, jos huomaatte ei ole kunnolla lyvennyt, niin sama kala oli mikä siihen vielä otti uudelleen. joo, se löydettiin kyllä ihan siinä sitten pikku pyörähys ja sieltähän se löytyy, eihän se muuta kuin ajaa päälle ja ottaa kiinni, ottaa kiinni kala ja ajaa päälle, niin sieltä se tulee. Ja niin kuin tuossa videollakin huomaatte, niin se hauki se lyö aika useasti Takilan kuuloa, eli kun tekin uistelette, niin siellä on useampia varmasti metrikaloja käynyt Takilan kuulolla, niin siinä on yksi syy, minkä takia me pidetään aika lähellä se ensimmäinen vappusta kuuloa, niin pikkusen veneen vauhtia nostamaan, niin me saadaan uitettua se sille kalalle se ensimmäinen vappu, niin kyllä se yleensä naulaa siihen sitten aika kivasti. Omassa käytössä meillä nyt toi Lovikan vehkeet oli Loveran se AT1 ja ihan HDS-laitteet, ei ole edes Pro-malleja, ihan niitä ensimmäisiä HDS-livejä mitä tuli ja ollaan nyt muutaman vuosi niillä vedetty tossa ja kyllä se antaa tulosta tuossa vetouistelussakin, että suosittelen kokeileen, kyllä se tuo ihan uuden elämän tuohon vetohuisteluhommaankin ja nyt oli tosiaan Takilareeni ja katsellaan sitten seuraavalla kerralla, laitetaan vähän kelekkahommia, pystyy aika hyvin korkoja kattelemaan ja muita, että miten se lähtee homman rukkaa sen puolesta. Sitten käytiin vähän heittelemään, käytiin pari pikkujärveä ja kattoo ekaa kertaa, niistä ei jäänyt kyllä hirveästi kerrottavaa. Ei löytynyt oikein kalaa ja ne mitä löytyi muutama, niin oli kyllä niin aralla päällä, että ei mitään jakoja. Joo, ja kokemusta ennen kaikkea, se on ihan kiva valuta vähän muitakin järviä kuin niitä tuttuja, missä aina käy. Niin se virkistää kummasti ja sieltä se aina jää jotakin mukaan noiltakin reissuilta, että mitäköhän tostakin nyt pystyy sanoa, että no tietenkin toi Anturin näyttö, tai mitä näytti toi Liven Anturi, niin huomasin, että pikkusen oli vesistö oli siellä aika sameeta ja sitten taisi olla jotain maatalousjätettä tullut sinne, niin se vähän tekee häiriöä jopa noihin antureihin, että se ei aina johdu käytännössä siitä, että teillä on huonot asennukset tai se tulee jostain se itse anturin päästä se häiriö, että se voi johtua myös siitä vesistöstä ja siitä, että siellä vedessä on ylipäätään. Hienot paikat oli ja hienot maisemat, niin jos ei muuta, niin hyvä päivä ennen kaikkea uusia lutakoita ja kokemuksia. Nimenomaan, hauskaahan siinä aina. Ei mitään, hei kiitos kun kattelitte videoja ja pistäkää peukkua jos kannattaa jatkossakin tehdä videoja. Pistäkää palautetta jos ei tarvitse. Liittipeukut sinne. Kiitoksia.